Se on Jussi Radio Korkilta, morjesta. Sä olit esittänyt meille toiveen netin välityksellä. Joo. Sun toive on niinku raksamiehen verokortti, tuntematon ja likainen. Mistäs vedit esiin varsin silmille hyppäävän kiisun? No, enpä tiedä. Autossa soi CD-soittimessa, kun töihin ajelen. Saako muuten kysyä yhden kysymyksen? Tyhmä se ei ole, joka kysyy, vaan joka vastaa. No, mitä mieltä saat näistä miesten vaatetarjouksista? Osta 3 ja maksa 2. Mun tyyli ensiksikin on surfiranta punk ja mä tykkään yleensä sopata Pariisissa, missä harvoin törmää tällaisiin buy 3 pay 2 tarjouksiin. Tuli tosta muuten mieleen hauska story viime kesältä stadista, kun mä, Pam Margera ja Sam Jaffa lähdettiin cruisaa stadin terdeleksi kaunis kesä Suomi Summer Night siinä. Ja tultiin sit tiskille tietysti, Pam kyseli meiltä hiljaa ja tilasi sitten juomat seuraavasti. PS for men and Sammy, he drinks Jaffa cause Jaffa can't order any other drink than Jaffa. Niin, tarkoitatko nää keltaista jaffaa? No juurikin sitä keltaista sokeripitoista ehtaa Hartwalli-sahtia. Mut näillä tahdeilla avautuu sun toive kuin kossu perjantaina. Kiitos seurasta, mä lähden vetää virvokeita ontoroksiin.